Uudessa kaupungissa oli ongelma. 1620-luvulla valmistunut Uudenkaupungin alkuperäinen kirkko oli hyvin huonossa kunnossa. Yhdelle ruotsalaiselle arkkitehdille annettiin korjaussuunnitelmat. Tämä mies oli George Theodor von Schiewicz. Tämä mies ehdotti, että pitäisi vain rakentaa kokonaan uusi kirkko. Vuoden 1855 Uudenkaupungin tulipalon jälkeen Schiewicz myös ehdotti rakentaa uuden kirkon torin pohjoispuolelle, missä rakennuksella oli ainakin silloin melko vähän. Mutta se sijoittuisi silti keskelle kylää. Kirkon piti olla melko pitkä, se piti näyttää lähellä oleville merenkulkijoille tien kotisatamaan. Schiewicz oli hyvin ylpeä rakennuksen pituudesta, ei halunnut yhdenkään rakennuksen peittävän sen mahtavaa tornia, joten tuli säännöksiä, että tornia peittäviä rakennuksia ei saisi rakentaa. Kirkko valmistui vuonna 1863 ja seurakunnalla ei riittänyt rahaa kustantumaan sisustusta, kunnes jotkut varakkaat ukot tulivat ja lahjoittivat rahaa ja muita välineitä projektia varten. Uudenkaupungin uusi kirkko oli syntynyt. Kirkko oltiin rakennettu tiilestä goottilaistyyliin. Tiilet tehtiin omassa kaupungissa ja kivijalan kivet hakattiin kaupungin kaduilta. Jos vieläkin muistat vanhan kirkon, niin se on nykypäivänäkin vielä käytössä, melkein 400 vuotta myöhemmin. Kirkko toimii nykyään melkein museona ja on säilynyt poikkeuksellisen hyvin. Uudella kirkolla on myös lähiaikoina ollut hieman nimikriisi yhteisössä, sillä Uudenkaupungin uusi kirkko on yli 160 vuotta vanha, mikä ei juuri kuvaa uutuutta. Mutta kaupunki on itse myös nimeltään uusi kaupunki, vaikka kaupunki on ilmeisesti yksi Suomen vanhimmista, niin ei yllätä, jos nykyinen kaupunginjohtaja käyttää vuoden 1870 kalenteria.